Ja mennään lehdistötilaisuuteen Sotkamon Jymy Kiteen pallo. Ensimmäinen jakso 4-1, toinen 9-3, koko ottelu Jymylle 2-0. Ykköspalkitut ensin ääneen, Kiteen ykköspalkittu Juuso Lattu. 7/7 onnistumisprosentit, tai onnistumiset prosentit 100, erinomaista työskentelyä. Minkälainen peli oli tänään? No, ollaan tosi pelattu 5 peliä hyvin, tai no itse asiassa ei nyt hyvin olla pelattu välttämättä, mutta ollaan voitettu ja sitä vähän niinku pumpata, että olisi niinku tason mittaus meille, että ollaanko kasvettu sille, että pystyttäisiin haastamaan näitä isoja joukkueita, eikä tultaisi vaan katselemaan tänne näin, niin sehän meni ihan päin perässä, että suoraan sanottuna, että Roope lyö 1+6, sit lyö Kalle Kuosmaset palloa väliin ja Huotarit lyö palloa, oli hyviä lyöntejä, ei siinä ole mitään, mutta meidän taso nyt ei vielä riitä niin kuin näitä vastaan, että toivottavasti playereissa pystytään sitten haastamaan noita kärkiporukoita. Että nyt oli aika suora vastaus, mutta olen myös suora ihminen, niin tällainen. Mutta suorahan tässä pitää puhua, ilman muuta pelataan kuitenkin SM-sarjaa. Ulkopeli, sielläkö ne on ne korjattavat jutut vai pitääkö kautta linja? Omaa peliä ei näköjään hirveästi tarvitse muuttaa, kun se toimii kyllä, mutta mitä juttuja, että saadaan pinnatiliä karttumaan? No, se on se sisäpeli edelleen, että ei nyt, tulihan ulkopelissä totta kai, kun se lähtee rypsähtämään ja sitten tietää, että ollaan altavastajia, tai henkinen on semmoinen tunne, että ollaan altavastajia, niin sitten kun se lähtee pyörimään, niin sitten se näyttää vähän rajulta tuo ulkopeli, mutta kyllä se meidän sisäpelissä on edelleen, että se nyt se toinen jakso ratkesi siihen Roope täydelliseen lyöntiin, että sille nyt ei olisi voinut kukaan yhtään mitään. Sitten kun jäätiin taka-alalle, niin ei niinku puhettakaan, että oltaisiin päästy edes niinku haastamaan. Että se lopahti siihen saman tien sitten. Ei mitään, kausi jatkuu ja tsemppiä tuleviin peleihin, Juuso Lattu. Jymyn ykköspalkittu tänään siis Roope Korhonen. 1 kunnari, 6 tavallista, 1 tuotu. 12 yrityksestä 9 onnistuu, 75%. Alkaa risuun löytymään jälleen kerran, niin kuin pitääkin vastuunkantaja ottaa sitä vastuuta. No joo, tänään oli ihan miehekkätä lyöntejä ja tietysti se kunnarilyönti oli niin keskellä risua kuin oikeastaan voi olla, että niin se olisi mennyt joka kentästä läpi. Ja tärkeä se paikka on kahdella palolla, ykköskakkonen, vähän niin kuin kuoluvuoro ja muuttuu kolmeksi juoksuksi. Vähän muutin omaa lyömistä, en kerro mitä tein, mutta näkyy toimi. Se muutos näköjään toimii. Minkälainen muuten oli peli? Siinä alussa tuli vettä vähän ja lämpöasteet tippuu, mutta ainakin pallo näytti kulkevan. Toki peliaikana ei satanut ihan muutamia tippoja, mutta minkälainen oli kaiken kaikkiaan pelata? Erittäin hyvä oli pelata. Että tietysti alkuperityössä satoa, mutta onko sillä merkitystä? Meillä on ollut täällä satanut melkein joka pelissä kautta. Että tänään oli oikein hyvä pesiskeli ja pallo liikkuu oikein hyvin. Matka jatkuu tästä ja kovia joukkueita tulee vastaan ensi viikolla kotipelissä Joensuun maille ja siinä on varmaan myös tunnepuolikin kohillaan puoli ja toisin, minkälaista matsia sinne odotetaan. Toki välissäkin on matseja, mutta se mikä on seuraava kotipeli. No, hyviä tasomittareita meillä tulee nyt käytännössä 3 putkea, että Manse, Joma ja onko se sitten Vimpeli, jos mä muistelin ihan oikein. Niin pelataan nyt seuraavat 3 matsia, niin kyllä se näyttää, että missä suunnassa mennään. Ja pidetään tuon lyöntimuutos päällä, niin homma toimii. Löytyykö ykköspalkitulle lehdistöllä kysymyksiä? Ei löydy, niin päästetään ykköspalkitut loppuveryttelyyn. Kiitoksia Juuso Lattu, kiitoksia Roope Korhonen. Otetaan sitten molempien joukkueidemme pelin johtajat. Aloitetaan Kiteen pallo ja Juho Kaikko. 4-1, 9-3, kolmostilanteet 19-12 Jymylle. Miten sä niputat tämän illan matsi? No joo, tietysti ekalla jaksolla oli niin kuin meillä oli mahdollisuutemme, että kun pysytään vaan mahdollisimman lähellä, mahdollisimman pitkään, niin pystytään yhdelläkin lyönnilliseltä tulemaan, mutta sitten siinäkin vähän kuollut vuoro kahdella palolla. Meni sitten räpylältä palloa ja sitä Hurmosta Jymylle päälle ja sen jälkeen tietysti olivat erittäin hankalia pysäyttää ja niin kuin Juuso sanoi, niin kyllä meillä sisäpelissä niin kuin edelleen ne suurimmat ongelmat niin kuin on, että liian pieniä prosentteja kyllä lipukkeessa näkyy monella pelaajalla ja tuntuu, että nyt ei niin kuin Juuson lisäksi ei vastuunkantaa niin kuin meinaa löytyä, vaikka tuossa on pelejä voitettukin, mutta että ulkona sitten tietysti pikkusen alkoi kertautumaan se, että kun noin laadukas vastustaja pääsee painamaan päälle, niin siitä alkoi tulemaan myös niin kuin ulkopelivirheitä ja
erittäin laadukkaasti ihan vastustaja pomputti sit niinku tilannetta, että se on hankala, kun oot vähän alta vastaan ja joudut koko ajan seisomaan takatilanteessa. Ja kuuma roope tulossa lyömään, niin totta kai se on niinku hankalaa, mutta että kyllä meidän niinku eittämättä pitää parempaan pystyä. Mutta niin kuin tuossa Juuson kanssa puhuttiin, niin kausi jatkuu ja siellä pinnatiliä pystytään kartuttamaan, niin onko se nimenomaan, että se sisäpelieillä lähdetään sitten menemään kohti seuraavia pisteitä? No joo, kyllä meillä niin kuin edelleen tämän pelin kun laskee pois, niin me ollaan pelattu tosi hyvää ulkopeliä, että kuitenkin taitaa sarjasta olla viidenneksi vähiten päästettyä niin kuin näette jo isojen joukkueiden jälkeen ja on siihen niin kuin erittäin tyytyväinen, mutta sisällä tehdään niin kuin paljon sellaisia pieniä virheitä ja niin kuin tänään alkoi näkyä, että alkoi tulemaan vähän vastustaja kun karkas, niin merkkivirheitä ja muuta, että se ajatus ei niin kuin kestänyt siinä niin kuin mukana, että pikkusen tultiin katselemaan, vaikka oli naistivinaa kyllä, että oli niin kuin joukkue erittäin valmis, mutta että väärässä oltiin. Ei muuta kuin matka jatkuu, kiitoksia Juho Kaikko, Jymyn pelijohtaja Jani Kommulainen. 3 pinnaa ja paikkapaikoin miehekästä esittämistä ja hyvää pelaamista kautta linja. No nyt uskaltaisin kyllä sanoa, että kyllä koko ottelu oli hyvää pelaamista, että me pelattiin erittäin hyvä matsi kokonaisuudessa, että niin sisällä tehtiin jokaisessa vuorossa juoksuja ja sitten Robe, vaikka nyt löikin noin paljon niitä juoksuja, niin se tuli yhtä vaille kaikki toisella jaksolla, että meillä oli myöskin sitten löytyi muualta niitä juoksulyöjiä, muun muassa Aleksanteri Huotari ja sillä tavalla niin kuin, ne on hyviä merkkejä koko ajan ja hienoa, että pystytään laajemmin pelaamaankin ja sieltä sitten joku aina napsi niitä juttuja, että ulkopeli nyt on sitä jo vähän totutun hyvää, että tietysti silloin kun 9 tai vaikkapa vielä juoksuakin johdetaan, niin se on vähän erilaista kuin sitten on ihan tasajaksot, niin ehkä sitten vähän tilanne tuohon loppuun saivatkin hienolla lyönnillä toki, mutta erittäin tyytyväinen täytyy olla tähän päivään. Pelit jatkuu ja niin kuin tuossa Roope mainitsi, niin kovia tasomittareita on tulossa. Miten tästä nopeasti käännetään katseet seuraavaan matsiin ja lähdetään sitä voittamaan totta kai? No ei tästä mitenkään nopeasti tarvitse mun mielestä kääntää katseita, että silloin kun pelaa hyvin, niin pitää myös siitä osata nauttia ja meillä on ollut tähän asti kaikki pelit semmoista, ihan sama kuka vastustaja, niin me pelataan yhden juoksun pelejä ja yhden juoksun jaksoja siellä sisällä, niin kyllä me nyt tänään varmaan jokainen saa niin kuin miettiä noita onnistumisia ja mitenkä pelasi hyvin ja mikä oli se avain siihen ehkä valmistautumisessa, että oli tänään valmis pelaamaan hyvin ja sitten huomenna vasta ruvetaan katselemaan seuraavia pelejä. Kiitoksia Jani Komulainen. Löytyykö lehdistöllä kysymyksiä pelinjohtajille? Päätä pyöritellään. Kiitoksia. Lehdistötilaisuus on päättynyt.